kaikki hienot aurinkomatkat, tämä myös alkaa pyykkäämisellä. Mutta onneksi pian pääsimme uuteen kämppään. Omituinen talo täällä näin. Tiilet on niin huonosti, niin joka toinen askel tuntuu, että pettää alta. Missä me ollaan? Me olemme Miamissa. Mitäs me tehdään Miamissa? Kävelyä. Se on meidän lempiharrastus täällä Amerikassa. En halua sanoa, siitä on liian kauan, mutta siitä on aika kauan, kun viimeksi oltiin täällä. Saatettiin missata ehkä raketin lähtö, mutta me ollaan nyt Miamissa. Me nautitaan siitä ja otetaan sille. Santeri, kato, mä toin sulle kaupasta vähän lisää pepsiä. Voisit nyt kerrankin iloinen. Noin. Otimme raikkaan aamiaisen ja suuntasimme lentokentälle, mutta emme suinkaan vielä kotimatkalle. Jännä olla lentokentällä, kun ei lähde lennolle. Hyvin jännä. Älä sinä selitä! Tällä kertaa reissujäville yksi auto ei ollut tarpeeksi, vaan otetaan 2. 2016 me ajettiin tollasella samoille seuduille, kun me mennään nyt tuolla. Se on Nyman. Ja nyt sinne takahuoneeseen. Ensimmäinen etappi uudella hepalla oli Floridan kuuluisalle Everglades-suolle krokotiileja etsimään. Joku riksi hakemassa uutta kaljaa tossa sohvalta pitää nousta. Oi.
Extra chicken, extra cheese. 3. Homma. Oh my goodness, oh my damn, oh my goodness. Kevyen välipalan jälkeen oli kevyen tauon paikka. Tuo on mulle ollut. Oi, kuinka ajattelevainen olit. Kiitos, nuori mies. Roy, yours. Syöksymme pimeyteen. Ui! Tappo meni. Santeri olisi ylpeä. Mut Santeri on nyt päiväunilla hotellissa. $35 tonnia kuukausi toki, olisi aika hyvä, aika hyvä. Mulla silittää. No sinne se on se perus 12. 20 tommonen yksi etenpitoinen Smirnaffi. Muovipullo, laadun huippu. No kun telkkari yhteys katoaa, niin sitten täytyy katsoa seuraavaksi parasta asiaa. Kasvia siis. Jätetään se nyt siihen, niin se on... Eikä jätetä, kun Heinonen haluaa kans katsoa. No se on kyllä kans ihan kiltti ajatus. Mutta mitä se nyt kattoo? Oi! Oi! Noin. Katsoo miten nämä meidän palaset mahtuu sinne pitun musta. Jaa, no sinne vaan. Juu, sillä ne aina mahtuu paremmin. Mistä me lähdetään? Me lähdetään Miamista. Ja mihin me mennään? Key West. Ja mitäs me tehdään siellä? No vähän party. Vietetään vappua siellä. Emme vuokranneet Mustangia pelkästään, että ajetaan suolle, vaan meillä oli edessä vielä yksi etappi. Miamista reitti 1 pitkin aina Key Westin saarelle. Sourdough. Ja nytkö lähtee cruisingin? Lähtee, voi sanoa, että on ajanut Mustangilla Amerikassa. Parempi vaan kuvata tää kaikki, niin on sitten ainakin todistusaineistoa, kumpi sen auton kolaroi. Kävelläänkin loppumatkaa.
En mä tiennytkään, että ne formulat ajetaan täällä Key Westissä. Joo. The breeze is out! Enää kuvat on näissä valotolpissa. Mitä ihmettä? Sandal Factory. Niitä on aika paljon. Niitä on aika paljon. Viime Factorista onkin jo varmaan maili tai 2. Niitä on aika paljon. Sandal Factory. Niitä on aika paljon. Joi. Niitä on aika paljon. Me ollaan samalla tiellä ja siellä on seuraava Sandal Factory. Niitä on aika paljon. Kunnon Sandal Factory. Niitä on aika paljon. On menty varmaan jo 10-15 mailia ilman, että on nähty Sandal Factorya. Tuli vähän kiire. Ja 1. Olisiko tää viimeinen kuninkaiden Sandal Factory? Jotain ihmeellistä tässä meidän autossa tapahtuu. Onko meidän kuskissa jotain vikaa? Pääsimme tehdasalueelta pois ja pidimme pikku breikin Rikun omassa kahvilassa. Rikse! Varo! Tuolta tulee kanoja! Tilanne on vakava. Pois, äkkiä pois! Meidät syödään hengiltä! Kato Mustangin! Rikse, tää ei oo leikin asia! Ne lähestyy! Toi! Sanottiin sulle kana jo. Meni helvettiin siitä. Hys. Ennen kuin kanat saavat meistä yliotteen, jatkoimme ripeästi meidän hotellille Key Westiin. Santeri, pidä paikkaa pystyssä, me lähdetään tuohon altaalle. Altaassa pulikoinnin jälkeen jatkoimme ilakointia keskustan kuppiloissa ja kaduilla. Outojen kehujen lisäksi löysimme myös outoja paikkoja, jossa kuvaaminen ei ollut sallittu, mutta meininki näytti aika lailla tältä. Mitä hevosen kustassa sitten on? Sitten se sanoo, että pitää suosittelijat sanoa for fuck's sake. Eli terveet miettimään ja tämmöstä saatiin. Nää tuli. Eikä ne on korkosta alajään. Ei kiitos. Toisaalta ei nää meidänkään liikkeet mistään parhaasta päästä olleen. Siellä menee! Jumalauta mitkä muus! Mä oon sen kun muu sormenmerkin. Vaikka number one. Anne yksi striittiä vasemmalle. Ei. Katsotaan. Hotsi. Haetaan hotsi. Hotsi kaikilla maastella kiitos. Anna kommentti Riksen tilanteesta. Rikse meni kuselle, mutta oikeesti se meni paski. Voi harmi.
päivää, eipä sinne päivää. Joo. Siinä on Mati Pizza on semmoinen. Sillä on miljoona. Onko tää aika pallo Matilla? Niin, toka taitaa Ai totala bonus vielä. 1,700,000. Se oli kyllä varmaan se oli matsi. Olemme omana kamarassa. Ja nyt minä menen tupakkaan. Kello on about. No jotakin. Mutta minä menen tupakkaan. Krapulersis. ei oikeesti. Älä siinä selitä. Vähän väsynyt. Niin, en tiedä. Saadaanko me se yksi vitun Seppo tuolta lähtemään? Onko se sen kalkkunavoileipä niin hyvä, että se haluaa jättää sitä? 2 miestä keräsi voimia aamiaisella ja eräs sängyssä, mutta sama se, tänään oli biitsipäivä. Nyt on merellä miehiä, mutta maalla ne haisee. Jätimme Rikun Santerin hoiviin hotellille ja lähdimme ottamaan viimeiset otokset auringonlaskusta. Bastard. Turistit. Turistit. Alkaa olemaan Key Westi taputeltu. Alkaa olemaan koko reissu taputeltu. Lähdetään tästä huomenna takaisin Miamiin ja lentokentän vieressä pyöritään yksi yö ja sitten takaisin kotiin päin.
Mikä se on, Matti? Tämä. Amerikan eteläisin kohta. Kiinteän Amerikan eteläisin kohta. Siitä ei ole mitään järkeä, koska me ollaan saarella satoja maileja merellä, mutta se on Amerikka. Sitten sen menoksi. Ui! Mustangissa on hieman lämmin. Aamulla meitä odotti sama ajourakka kuin tullessa. Onneksi kelit olivat kerrankin suotuisat. Viimeinen kotimme tällä reissulla. Missä nyt mennään? No sinne Mäkkäriin. Ai. Sieltä vaan kaikkein isointa vittu eniten ja vitusti. Siitä. Meidän hotellivalintakriteereihin ei kuulunut etäisyys McDonaldsista. Tämä oli vain kosminen sattuma. Palvelu pelaa. Palvelu pelaa. Eiköhän se ollut viimeinen juomariksi siinä. Lähdetään huoneeseen kattoo Eneriä. Kenties. Hotellin valinnan kriteereihin ei myöskään kuulunut Beer Caven läheisyys, mutta sen pitäisi kuulua. Beer cave, beer cave, beer. Kas niin. Sinne. Oi. Oh. No siinähän se on jo meitä varten odottelemassa. Kyllä. No. No vittu, vähän niin. Vähän pelijuotavaa. Ja siinä on se käsi. Tää on sitä majoituselämää, mihin mä oon tottunut tässä reissulla. Olutta ja lätkää. Tämä ei ollut kuitenkaan Rikselle tarpeeksi. Hän halusi lisää. Vaikka semmonen pieni iltapala tähän vielä. Iltapala kai. Sattikin ottaa ei pikkus. Ja näin. Onks tuolla äijällä kaikki kunnossa? Taisi lukee 247 niinku toi
autokaista. Niin se ei pääse sisälle. Niin, kun se kävi tuossa ovella ja se ei päässyt sinne. Ei se tule joku auttaa sitä. Ei kun se on joku toinen yhtä ihmeessä. Mitä mun burgeri on? Burgeri, veti. Älä luovuta, mene sinne driveriin. Toi toinen ääni näytti sinne suuntaan, se on tuolla. Se on hyvin lähellä. Oi, se tulee lisää vätejä. Cheeseburger, bacon. Extra bacon. Siellä se kävelee. No niin. Pääsi läpi kohta. Siellä se... Ei! Rikse! Ei! Sillä ei oo burgeria. No burgers. Santerikin on täysin järkyttynyt tästä asiasta. Oi. Sanoin kuvailla mun järkytty. Oi. 247, missä ei myydä mitään lihaa enää. Oi. Oli kyllä aika eri. No se on fantastic. Biggest pettymys of my life. Mutta jos joku... Boom chicken. Boom chicken! Minkälaisen arvostelun sä olet tolle mäkkärille niin kuin nyt Jelpissä? Sijaintina excellent, mutta ei 247. Big lies.